No niin, täällä tuota niin. On jo. Ollaan Uppelin jarrua säijetty, että. Tai ei säijetty, mutta purettu ja kova homma oli saa kasaan. Täällä on tämmöset vittumaiset jousat. Tällaiset näin. Sen on tuota niin. Jousi, joka on puristettu, aika vahvakin jousi, joka on puristettu niin kasahan kuin se pystyy. Sitten siinä on vittumainen metallikiekko ja semmoinen naula, että sä laitat niinku sen tuosta ja käännet tuota kiekkoa tai naulaa, niin se ottais kiinni, mutta siinähän sai painaa sormet verille asti ja kevyyttä pientä modifikaatiota tehdä ihteihinkin vähän rälläkällä. Terottaa tuota kärkiä. Näin, että se sopii tuohon kuppiin hyvin. Nyt jos täällä vähän se kuuluu ääntä, niin siellä on tuota niin Jyväsiilossa urku käynnissä ja on täällä 11 kilowatin lämmitintä diesel- ja sähkökäyttöön. Kevyesti humisee tämä täältä. Tämä enemmänkin palaset hygienisoitiin ihan rautaharjalla, mutta mä en tiedä, että onko se optimaalinen. Se on vähän nyt semmonen tuli kiiltävähkön näköinen, vaikka rautaharjalla on vielä näin vastahan oikein, että siinä olisi niinku olis ne jäljet, mitkä se tekee, niin pyörimissuunnan vastaisesti, että se oikein puris, nappais kunnolla. Toimiva tuo jarrukin, kun tuota painelee jarrupalkolita ja näin se on kyllä porvari, automaattinen kiristyssysteemi tuossa tuo jousi ja tuommoinen metallilappu, joka sitten pyörittää tuosta tuota päätä ja tuosta päästä puheelle, niin mulla ei ole nyt siellä kyllä tuo systeemi ei ole oikein kohilla tähän painaa, että kilahtaa silleen makiasta. Vai onko se saatana siellä uraas? Ei se taida olla siellä uraassa saakka. Voi. Säkin on tämmönen osa, että näyttää niinku se kuuluisi johonkin, mutta ei minä tule keksinyt poikkaa. Tai se kuu mitä mä pyörität, siinä on semmonen kiva mööpeli keskellä, että näyttäis niinku sen voisi tulla vaikka jousi tai joku. Se meni sinne paikalle. Joo, on. Nyt jännän äärellä kokeillaan sopiiko tuo jarrurumpu tuolla. Ties saiskohan tämän puhelimen jotenkin viisaasti. Mikä tähän? No ei tuo puuturisena. Jarrurummun sisällä oli vaikka kuinka paljon passia sitä sekaa. Jos se saa hyvin jäämisoja. Mikä on tuo automaattissa, että vituille. Thank you.
silleen, että jos mä... Se menee tämmönen ihana lipa, jos tekee pitäis sorvata pois. Mutta mulla ei oo nyt sorvia täällä. Mutta sekin kun on toteutunut, niin... Se vaan, että sitten kun on menee tuon lipareen taatettua satulat ja jos se onkin niin kirjaa, että se laittaa vitusti vastahan, niin jolla, että tätä ei enää... Se on auki. Se saattaa just. Thank you.
Sehän pöllähytti Black Smokea. Hyvä tuo lämmitin, se samalla puhaltaa kaikki jarrukkeet helvettiin tästä. Tässähän on tämmönen kohta, mistä se ei laita yhtään vastaan. Sitten tups. Olet sanonut tuon vähän damagelleissa niitä mun rumpu, kun mä oon sitä moukaan. Thank you.
kaikilla ruumiilla, olisiko se tarpeeksi puristaa sitten tuota rumpua, et se hänet kirjoittaa vielä justiin kieli sitä, että se voi vaan suorittua. Tulee huuttaa, että mihin tököitä pulttipus. Ja teidän korvahan tämä kuulostaa mukavalta. Ankara äärantamista ja pulttipussista. Se on tämmönen hyvin ottaa välillä. Sekin voi olla, kun jarrupalakki sinne vähän on tihteensä, niin se yhdestäkin lähti ankaraan palaamaan. Se ei ole onneksi hoitaa.